Morjenttes ja tervetuloa Korsuun, mä olen Miika. Tämän videon aiheena on Cryo Interactivein seikkailu strategiapeli Dune, eli Dyni. Ja koska Dyni on lähdemateriaalina sen verran massiivinen, niin omistetaan ensimmäinen osa videosta höpinälle koko tästä ilmiöstä. Ja jos haluat hypätä suoraan asiaan, eli peliin, niin Dessuboksista ja aikajanat löytyy pikanappulat. Ja jotakuinkin tässä on kellonaika, kun mä alan puhua itse siitä pelistä. Mutta nyt sitten pohjustusta hieman Dyynistä. Tämä video sisältää mietoispoilereita koko Dyynin suhteen, mutta ei oikeastaan mitään merkittävää, mikä nyt ei sitten kirjoja lukemalla tai leffoja katsomalla aika lailla selviäisi. Dyyni on muutenkin spoilerien suhteen aika ystävällinen, kun koko kirja oikeastaan on spoilaa itse itseään koko ajan. Dyni tai Dune on tieteisfantasiakirjasarja, jonka isä on yhdysvaltainen kirjailija Franklin Patrick Herbert Jr. eli Frank Herbert kirjailija nimeltään. Dyni voitti heti kättelyssä tieteiskirjallisuudelle jaettavia Hugo ja Nebula-palkintoja ja ansaitsi sitten välittömästi paikkansa yhtenä kaikkien aikojen tieteisromaaneista, ikään kuin tieteiskirjallisuuden vastikkeena Taru Sormusten herralle, mutta ollen kuitenkin ihan täysin oma teoksensa. Herbert sekoitti tähän soppaan muun muassa Lähi-idän politiikkaa, uskontoja, öljykriisiä, suurvaltasuhteita, eksistentiaalista filosofiaa, historiallisia tapahtumia ja geo- ja teologisia pohdiskeluita noin vaatimattomasti. Hän kirjoitti sarjaansa kuolemaansa saakka. Sen jälkeen puikkoihin tarttui Frankin poika Brian Herbert ja aisaparina tieteiskirjailija Kevin J. Anderson, joiden käsissä homma on jatkunut ihan tänne 2020-luvulle asti. Kirjojen lisäksi Dynestä on tehty elokuva 1980-luvulla ja muutama minisarja vuosituhannen vaihteessa. Ja siinä missä tämä David Lynchin ohjaama leffa kävi läpi melkoisen tuotantohelvetin, olen myöskin melkoisen överi siitä toisella videolla vähän lisää. Televisiosarjat sitten puolestaan kärsi ihan snadisti siitä, että niillä oli aika vaatimaton se budjetti. Elokuvaohjaaja Alejandro Jodorowskin visiot oli sen verran fantastisia valkokankaalle. Sen piti olla siis ihan alun perin tämä Dyni-elokuvaohjaaja, mutta kun koko budjetti oli käytetty jo ennen kuin leffan teko oli edes kunnolla alkanut, niin koko homma kuivukasaan sitten. Ja tämän videon tekemisen aikoihin ensi iltaan saapuu myös Denis Villeneuven ohjaama suurelokuva, joka pyrkii olemaan sitten vähän samankaltainen elokuvasovitus kuin toi Sormusten herrasta, eli tämmöinen massiivinen ja niin kuin sellainen kuin sen oli tarkoitettu olevan. Tässä kohdassa mä mainitsen siis epäkaupallisesta yhteistyöstä Parasta asiakanavan kanssa. Dessuboksissa linkki Simon arvioon David Lynch-elokuvasta. Ja siinä meikäläinenkin esiintyy hieman höpisemässä omia ajatuksiaan. Ja Simon kanssa tehdään sitten myös yhteisvideo tästä Villeneuven uudesta Dyynistä, kunhan se saadaan vaan katsottua. Simon kanavalla on muuten paljon juttu elokuvista, yllättävänkin kovia haastatteluita. Siellä on A.J. Annilaa ja Gary Goddardia ja kaikkea muitakin. Että ottakaa hyvät ihmiset tämä kanava tilaukseen. Dynin tarina sijoittuu vaatimattomasti kymmenien tuhansien vuosien päähän tulevaisuuteen ja ihmiskunta on levittäytynyt asumaan lukemattomille planeetoille ympäri maailmankaikkeutta ja koko Moskaa hallitsee keisari Shaddam IV Sardaukar legioonineen. Ihmiskuntahan siis soti lähes omaan sukupuuttoonsa asti tämmöisiä älykkäitä tietokoneita vastaan, joten kaikenlaisten edistyneempien tietokoneiden rakentaminen on ihan ehdottomasti kielletty. Planeettojen välisten avaruutta taittavien matkojen laskelmoiminen pitää tehdä siis ikään kuin ihmisaivoilla, joten todellista valtaa universumissa käyttää navigaattorien kilta, jonka käsissä tämä planeettojen välinen matkustus on. Killan nämä enää siis ihan etäisesti ihmistä muistuttavat navigaattorit käyttää laskelmoinnin apuna tämmöistä SPICE-nimistä rohtoa, joka laajentaa käyttäjän tajuntaa, henkistä kapasiteettia ja pidentää ikää ja antaa tulevaisuuden näkemistä ja vaikka mitä, ja on ennen kaikkea hyvin addiktiivista ainetta. Ja kolmantena pilarina tässä vallan huterassa tasapainossa on Landsraad, eli maaraati, tai mikä se suomennos sitten olikaan, joka sitten koostuu muita planeettoja keisarin alaisuudessa hallitsevista mahtisuvuista tai taloista, kumpi tahansa termi käy tässä yhteydessä.
Mutta tämän koko homman ihan siinä keskiössä on tämä rohto, eli spice, joka mainittiin aikaisemmin, maailmankaikkeuden ylivoimaisesti kallisarvoisin aine. Ja kaikki vähänkään kynnelle kykenevät syö sitä niin kuin karkkia, ja sen vaikutushan tuntuu lähes kaikessa mahdollisessa. Sitä ei vaan pysty ikävä kyllä valmistamaan synteettisesti missään, ja sitä on tarjolla vaan ja ainoastaan yhdellä maailmankaikkeuden kolkalla, eli aavikkoplaneetalla nimeltä Arrakis, tai tuttavallisemmin Dune, tai suomeksi Dyyni. Tämän tarinan alussa keisari Shaddam IV on juuri nimittänyt tämän Dyynin Atreidesin suvun alaisuuteen. Planeetta ja sen asukkaita on siihen asti isännöinyt tyrannimainen ja raakalaismainen Harkonnen suku, joka sattuu olemaan myös tämän Atreidesin suvun perivihollinen. Herttua Leto Atreides, Leto, Leto, miten se nyt lausuukaan, Atreides pakkaa kimpsut ja kampsut paratiisimaiselta kotiplaneetalta Caladanilta ja muuttaa perheineen ja armeijoineen asumaan Arrakisille. Ja Arrakishan on Caladanin aivan täydellinen vastakohta ja yksi universumin vihamielisimpiä takapajuloita. Leto tietää jo planeetalle mennessä, että homma haisee ja pahasti, mutta vaihtoehtoa ei ole, keisaria on vaan toteltava. Timantin kova valtapeluri Leto Atreides on pysynyt poikamiehenä poliittisesti edullisen avioliiton mahdollisuuden takia. Letolla on kuitenkin tämmönen tosiasiallinen puoliso, Lady Jessica, jalkavaimona. Ja Jessica kuuluu tämmöiseen mystiseen Bene Gesserit-sisarkuntaan, joka on vuosituhansien aikana pyrkinyt vähän niin kuin yhdisteleen sopivia sukuhaaroja, että syntyisi tämmöinen Quetzalcoatl. Varmaan tuhosin ton lauseen. Quetzalcoatl, joka on tämmönen eräänlainen messias, jonka on tarkoitus sitten johtaa ihmiskunta seuraavalle valaistuneisuuden tasolle. Ja tämän sisarkunnan käskyistä huolimatta Jessica synnytti Letolle perilliseksi pojan tyttären sijasta. Ja tämän pojan nimi on Paul Atreides, joka on sitten tämän tarinan ikään kuin keskushenkilö tässä ensimmäisten kirjojen aikana vallankin. Dynen matka tänne kotitietokoneelle ja kotikonsoleille oli aika mutkikas ja vähän täynnä kaiken näköisiä juonitteluita niin kuin esikuvateoksensa. Dune-pelin takaa löytyy sellaisia nimiä kuin Cryo ja Virgin Interactive ja tämän jälkimmäisen omistaja brittiläinen Richard Branson on siirtynyt nyttemmin ihan tosimaailmassakin avaruusmatkailun pariin. Virgin Interactive aloitti aikanaan polkunsa 1983 Mastertronic-nimisenä firmana ennen kuin siirtyi sitten Virginin omistukseen. Ja sen perustaja Martin Alper oli ollut tosi kiinnostunut tekemään Dyynistä tämmöistä tietokonepelisovellusta ja onnistuikin sitten hankkimaan ne oikeudet vuonna 1990 Dino De Laurentiin tuotantoyhtiöltä jo. Samoihin aikoihin Ranskassa maan yksi ensimmäistä tietokonesoftafirmoista Air Informatique oli joutunut taloudellisiin ongelmiin ja osa porukasta irtaantui perustaa uutta pelifirmaa, joka sai nimen Cryo Interactive. Cryo alkoi neuvotella potentiaalisten kustantajien kanssa peleistä ja eräs pelisuunnittelija Remy Herbulot päätyi tapaamaan Virginin Martin Alperia, joka tuossa aikaisemmin mainittiin. Ja Remy esitteli tapaamissa muutaman erilaisen science fiction pelin ideaa ja niistähän Martin innostui siihen malliin, että se ehdotti takaisinpäin, että okei, että Skifi kuulostaa hyvältä, huvittaisiko teitä tehdä Dyyni. Muutama kuukausi, kun ajatusta oli palloteltu, yhteinen sävel löytyi ja elokuussa 1990 Martin antoi Cryolle luvan käyttää Dyynin oikeuksia ja alkaa työstää peliä aiheesta. Hommat meinas kuitenkin mennä käteen jo heti alkuvaiheessa. Ranskalaisten näkemys tämmöisen niin kuin seikkailupelin ja strategiapelin yhdistelmästä jätti tämän Virginin Amerikan jaoksen aivan kylmäksi ja tilanne eteni jopa niin pitkälle, että Martin Alper kerkesi antaa Dynin oikeudet eteenpäin kilpailevalle amerikkalaiselle pelistudiolle eli Westwoodille. Ilmeisesti luottoa kuitenkin jossain päin firmaa löytyi, sillä Cryo jatko pelin kehitystä Virginin Euroopan yksikön vetäjän Frank Hermanin junaillessa projektille rahoitusta käytännössä siis emoyhtiöltä salaa. Puolta vuotta myöhemmin kuitenkin Virginin Euroopan toiminnot myytiin Segalle, eli kilpailijalle, ja sehän näyttikin sitten lopulliset kuoliniskulta Dynille, koska oikeudet ei mennyt siinä mukana. Myynnin yhteydessä auditoijat tosiaan huomasivat, että rahaa on edelleenkin pumpattu sinne Dynin kehitykseen ja Remy Herbulotille tulikin todella kiire sitten
esitellä tätä kehitysversiota Martin Alperille ja kumppareille. Ja tällä kertaa se olikin ihan kannattavaa. Alper pyörsi tämän aikaisemman hylsyn ja antoi sitten käskyn ruveta tekemään pelistä tämmöistä niin kuin pelattavaa prototyyppiä. Ongelmaksi muodostui myöskin se, että toisaalla tämä Westwood, jolle Alper oli antanut ne oikeudet, niin oli jo aika pitkällä siinä omassa kehityksessään ja sillähän ei ollut sitten tämän Kryon näkemyksen kanssa mitään tekemistä. Lopputuloksena tämä Westwoodin Dune sai peräänsä numeron 2, eli sitten julkaistiin Dune 2, eli Dune 2, vaikka niillä peleillä ei ollut mitään tekemistä keskenään. Se julkaistiin samana vuonna kuin tämä Kryon Dune, eli siis käytännössä Dune 1 ja Dune 2 on niinku kahden eri firman näkemys samasta tarinasta, mutta ne on vaan niinku selkeyden takia numeroitu tolleen erikseen. No, tuskallinen tie kannatti ja pelin kehitys sai lopulta toden teolla alkaa. Ja heti tässä kättelyssä todetaan, että The Dune on hyvin erikoinen hybridi monellakin eri tavalla. Tämä peli on yhdistelmä tämmöistä silmistä kuvattua seikkailupeliä ja sitten ihan tämmöistä suht kevyttä, mutta kuitenkin niin kuin täysveristä strategiapeliä. Päähenkilö toimii Paul Atreides, joka siirtyy ruudusta toiseen kävelle ja erilaisilla kulkuvälineillä. Ison osan ajasta pelaaja tuijottelee kuitenkin ihan Dynin karttaa. Peli lähtee nimittäin heti kättelyssä lanaamaan ihan snadisti erilaista polkua kuin tämä alkuperäinen kirja. Siinä missä kirjassa ja elokuvassa Harkonnenit on poistunut Dyyniltä ja jättänyt lähinnä ansoja Atreidesille, niin pelissä näillä Harkonneneilla on edelleen tukikohtia ja sitten tämä palatsi siellä Arrakisilla ja rohdonkaivu on niilläkin ihan täydessä vauhdissa. Pelin Atreidesit ei myöskään ole... Niillä ei ole siis omaa armeijaa, kun ne tulee, vaan se pitää hankkia paikan päältä. Ja se on sikäli hieman erikoista, että tässä peliversiossa Atreidesit on erikseen pyytänyt keisarilta lupaa päästä louhiin rohtoa ja siinä ohessa sitten heittää Harkonnenit pellolle. Melkoista itseluottamusta lähtee hoitaa hommaa ilman armeijaa, muuta kuin muutama sotilas siellä palatsissa on. No, pelin alussa Paulin pitääkin alkaa kiire vilkkaa vierailla Siegelle erilaisissa aavikkoluolissa, jossa asuu näitä Dynin alkuperäisasukkeja eli freemeneitä. Paulin pitää värvätä Siegien johtajat puolelle, jotta nämä kaivaa Atreidesille rohtoa ja keisari lähettää nimittäin säännöllisesti kovenevia rohtovaatimuksia, joiden täyttämättä jättäminen johtaa sitten pelin päättymiseen. Homma rokkaa mukavasti ja operaatiot laajenee, kunnes joudutaan lopulta vääjäämättä napit vastakkain Harkonnenien kanssa, mikä nyt tietenkin suunnitelma oli alusta asti. Tämän jälkeen alkaa tasapainottelu sodankäynnin ja rohdon kaivamisen välillä, kun pelaajan pitää asettaa resurssinsa ihan oikein täsmälleen, että homma pysyy jiirissä. Osa freemeneistä pitää kouluttaa sotilaiksi, osa pitää jatkaa kaivostoimintaa, jotta tämä rohto virtaa keisarille riittävän usein. Ja kuitenkin niin, että se sotimiseen riittää resursseja samaan aikaan. Mitä pidempään kukin heimo ikään kuin jotain duunia tekee, sen paremmaksi ne siitä tulee, joten kannattaa silleen vähän niin kuin lokeroida. Välillä se vähän hankaloituu, kun saattaa osa jengistä jäädä Harkonnenien vangiksi. Kahnausten alettua Harkonnenien kanssa omia joukkoja aletaan siis aseistaan vähitellen, ja kättä pidempään löytyy krysveitsiä, laaseraseita ja leffasta tottuja äänimoduleita ja lopulta sitten ihan atomiaseita. Eli freemenit käyttää jalkaväkihyökkäyksessä atomiaseita ja tätä me voitaisiin hetken makustella. No, kirjoissa mainittu tämä Arrakiksen ekologian manipuloiminen tai planetologia, miten se nyt ottaa, on myös mahdollista, kunhan pelaaja saa yhteyden erääseen tiettyyn planetologiin. Lopulta pelaajan pitää kasvattaa armeijansa riittävän voimakkaaksi ja ajaa Harkonnenit niin sanotusti madon kuuseen koko Dyyniltä. Pelissä on vapaan samalla lisäksi tarina, joka etenee pelaajan saavuttaessa tiettyjä etappeja, kuten esimerkiksi värvättyä riittävän monta siegeä tai tavattuun vaan tiettyjä hahmoja. Ja vähitellen myös nämä Paulin telepaattiset kyvyt alkaa heräillä vähän niin kuin kirjasta tuttuun malliin, mutta kuitenkin vähän riisutummin ja eri hahmojen kanssa pystyy sitten telepaattisesti myös viestimään, ettei tarvitse aina lentää paikan päälle. Ja niin kuin sanottu, niin leffan nähneet, kirjan lukeneet huomaa tiettyjä eroja tähän lähdemateriaaliin, että peli niin kuin seuraa sellainen löyhästi
näitä kirjojen tapahtumia, mutta esimerkiksi niin kuin Atreidesin tämän palatsin ja armeijan tuhoamista, tai Paulin ja Jessican pakoa yhdessä sinne autiomaan, sitä ei tässä tapahdu ollenkaan, vaan tämä Arakeenin palatsi on koko pelin ajan sitten Paulin ja kumppaneiden hallinnassa. Samoin Paul on ikään kuin, niin kuin se, joka tekee ihan kaiken, eli oikeastaan muut istuu peukku persissä siellä palatsissa, kun Paul hoitaa hommat. Sardaukarit ja muut, niitä ei hirveästi mainita, ne ilmaantuu paikalle teurastaan kaikki, jos ei rohtoa virtaa, mutta niitä ei siinä mielessä pelissä esiinny. Kai oikeastaan, sitä ei ihan, se ei ole ihan selkeä mulle. No, mutta kuitenkin, tämän sotimisen lisäksi Paul voi tosiaan ryhtyä muuttamaan dyyniä vehreämpään suuntaan, kunhan tämä Liet Kynes löytyy sieltä planeetalta ja kasvien hoitoon määrätyt Fremenit alkaa sitten istuttaa omalle alueelleen näitä tämmöisiä, niin kuin bulb, mikä se on. Ja Fremenit alkaa sitten istuttaa omalle alueelleen kasvustoa, jos ne siihen hommaan määrätään ja ne sitten hiekkamadot ei siellä viihdy ja loppuu rohdon tuotanto ja siinä menee Harkonnenit sitten siltä lääniltä myöskin pois, kun ei niillä ole mitään syytä sinne jäädä, kun ei ole rohtoa enää tarjolla. Pelissä esiintyy melko paljon hahmoja kirjoista, osa jää pois. Osa hahmoista on saanut vaikutteita ulkonäköön tästä David Lynchin elokuvasta. Esimerkiksi Paul on hyvin paljon Kyle MacLachlanin näköinen, joskin vähän sinne rotevampi versio, ehkä ihan hyvä. Niin. Atreidesin puolelta on toi Leto, Jessica, jälkimmäinen on vielä hieman tämän Francesca Annis-näyttelijän näköinen, joka hän näytteli. Palvelusväkenä Tufir Hawat on messissä, toimii esikuvansa mukaan mentaattina, joka on vähän niin kuin tämmöinen ihmistietokone, joka on sitten Paulin ja Atreidesien tämmöinen sotastrategisti ja neuvonantaja. Duncan Idaho on mukana, tässä sovituksessa varattu tämmöinen niin kuin taloudenhoitajan, kirstunvartijan rooli, ja se välittää pelaajalle tämän keisarin rohtovaatimukset, ja Gurney Halleck on sitten, se voi jättää vaikka näille CJ:lle kouluttaan solttuja, ja se on niin kuin siinä ne muut Atreidesit on sitten pois, eli esimerkiksi tohtori Yui ei ole mukana tässä ollenkaan, joten eräs suht merkittävä juonikuvio jää pois. Tosin se esitetään pelissä toi Paulin isän kuvio, mutta se ei ole ihan samalla lailla kuin tässä. Myöskään Alia Atreides ei tässä esiin. Paulin kirjoissa siis yksi galaksin kuolettavampia taistelijoita, ihan vauvasta asti koulutettu tappokone, mutta tässä pelissä se on enemmän tämmöinen niin kuin kenraali, joka ei käsiä likaa. Että Paulin läsnäolo kyllä siis Fremenien taistelutahtoa parantaa näissä hyökkäyksissä. Ne on saanut ilmeisesti jonkun verran vaikutteita näistä taistelukuvista Persianlahden sodasta, niin siellä se voi olla paikalla lisäämässä moraalia, mutta ei, tässä ei ketään teurasteta paljaan käsin. Fremeneistä mukana Stilgar, Liet Kynes, Chani. Hieman yllättyin, että Harahki on mukana. Lyöttäytyy Paulin matkaan siinä leskeksi jäätyään, vaikka Paulille ei siihen ollut mitään osaa arpaa tässä sovituksessa. Ja Stilgarin mukaan saamisen jälkeen Fremenit lämpenee huomattavasti paremmin Atreidesin hommille ja Chani roikkuukin sitten Paulin käsipuolessa ihan kirjalle uskollisesti loppuun saakka. Shadowed Mapes tai Shadowed Mapes, miten se lausutaan, niin ei nähdä. Se olisi voinut tuoda hieman huumoria tähän dialogiin, jota pelissä ei rehellisesti sanoen ole niin kuin lainkaan, jos nyt hahmojen kampauksia ei lasketa. Fremenit on paikoin nimittäin aika huvittavan näköisiä, en ehkä nyt sanoisi sitä kuitenkaan ihan päin naamaa. Harkonnenin puolet mukana menossa pelissä hieman Michelin ukkoa muistuttava Vladimir Harkonnen ja inhottavalla narisevalla äänellä määkivä veljenpoika Feudrautha, joka tasaisin väliajoin aukoo päätään tuolle Atreidesille tuolla ja varsinkin Paulille etäharvelien kautta. Peter de Vries ja Glossu Rabban ei ole ilmeisesti mukana ollenkaan. Ne on Giedi Primella, jos ovat tässä sovituksessa edes olemassa. Mä oletan, että joku näistä pelissä esiintyvistä, itse asiassa ihan helvetin karmivan näköisistä, kattokaa mikä näköinen elukka, Harkonnenin kapteeneista on sitten varmaan Jakin Nefud, mutta nimiä ei erikseen mainita, ne on vaan Harkonnenin upseereita tai komentajia. Ja mä vähän epäilen, että ne saattaa olla niitä sardaukkareita, mutta sitä ei siinä erikseen mitenkään niin kuin alleviivata. Keisarilla on tätä kirjanversiota vähän hillitympi agenda Atreidesia kohtaan. Se on niin kuin pohjimmiltaan sama, mutta vähän epäsuoremmin, joka siinä käy sitten ilmi pelin aikana. Ja sillä on aika makea kampaus. Tässä Cryon Duneissa on aivan mahtavat musiikit, sanalla sanottuna.
Tein tuossa taannoin kanavalleni pelimusiikkia käsittelevän videon Karovo Ruutenjälmen kanssa ja sillä videolla valitsin omaksi pelimusiikkisuosikiksi juurikin tämän Dynin Spice Opera nimellä tunnetun soundtrackin. Tämä on sekoitus vähän niin kuin etnoa, lähi-itää, europoppia tai semmoista niin kuin hyvin oman aikansa konemusiikkia. Kraftwerk tulee mieleen jossain määrin. Ja sitten tästä leffa-soundtrackista, mikä on Toton käsialaa, niin sieltäkin on vaikutteita otettu. Tästä on puheversio, jossa on snadisti ehkä ohut näyttelijäkaarti. Suoriutuu mun mielestä oikein hyvin tästä tehtävästä, mutta se, että esimerkiksi kaikilla freemeneillä on sama ääninäyttelijä, niin on ihan pikkusen häiritsevää. No joo, mutta pelin grafiikat on mun mielestä aivan silmäystävälliset, tosi kivat. Hahmot ehkä kärsii vähän semmoisesta epätasaisesta ulkoasusta. Välillä vähän jopa tuntuu, että ne on pikkusen jopa eri peleihin tehtyjä. Esimerkiksi nyt vaikka Jessica ja Letoni on ne aika eri stylilla väännetty. Ja kattokaa nyt herranjumala noita pikkunaamoja. No, oman aikansa peliksi oikein miellyttävää kuvastoa. Mä itse ehkä katson sitä vähän tämmöstä nostalgia-silmälasien läpi, mutta mun mielestä ihan toimivaa tänäkin päivänä. Paitsi ehkä ne freemenien kampaukset. Dyni sai tosiaan jatko-osa jo samana vuonna. Ryöllä ei ollut sen kanssa mitään tekemistä, mutta heillä oli myöskin suunnitelmissa tehdä oma jatko-osa tälle Dynille, missä pelaaja hyppäisi sitten Harkkonenien puolelle. Sitä peliä ei koskaan saatu nähdä, joka saattaa olla ihan hyväkin, sillä tämän tuotantoyhtiön Cryon 10-vuotinen taivaalle ei varsinaisesti ollut mikään hittiputki Dynin jälkeen. Sen joutsen lauluksi jäi aikanaan 10 vuotta myöhemmin Frank Herbert's Dune vuodet 2001. Se oli Cryon kustantama ja aivan kauhea floppi. Pannukakku, joka sitten lopulta päätti tämän firman taipaleen, koska se ei todellakaan niin kuin, se ei ollut erityisen hyvä peli ja ei myöskään myyntimenestys, niin se oli Cryon loppu. Mutta tämä Cryon Dune on kuitenkin oman aikansa mestariteos, itse asiassa yksi kaikkien aikojen mun suosikkipelejä. Kestänyt aikaa huomattavan hyvin mun mielestä ollakseen 90-luvun ihan alun pelejä. Se ottaa aika paljon vapauksia tähän lähdemateriaaliin, muuntelee sitä sitten tähän omaan genreensä sopivaksi ja Dynin tapauksessa mun mielestä erittäin hyvä päätös. Loppuratkaisu on ehkä snadisti latteahko tässä pelissä, mutta kokonaisuus on ihan reippaasti plussan puolella. Annan tälle ihan lämpimän suosituksen, jos tämän jostain onnistutte vielä tänä päivänä hankkimaan. Pelistä saisi mun mielestä erittäin hyvän kännykkäpelin, joka toimisi ihan erinomaisesti niin kuin sellaisenaankin, ehkä grafiikkoja veivattuna, mutta en mä oikeastaan sen suhteen pidätä hengitystä. No, Dynistä on tosiaan tehty lukuisia muitakin pelejä, mutta palataan niiden pariin ehkä toisella kertaa. Tää oli Pointta ja klikkaa Dyni. Kiitos kun katselit ja tosiaan muista tsekkaa Simon kanavalta elokuva-arvio tästä David Lynchin Dynistä, jossa meikäläinenkin sitten on höpisemässä ja vähän myöhemmin sitten tästä Denis Villeneuven versiosta, joka ilmestyy parasta asiakanavaa. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja heippi!